Haluaa meikäläisten nimi on Ion Aloksi ja tervetuloa uuden videon pari. Ja videoajana on arvostella Vanaja kolmonen elokuva. Joo. Me katsottiin eilen Paprikapannun kanssa Vanaja kolmonen Netflixistä. Ja se ei ollut lainkaan silleen kauhuelokuva. Tai oli kauhuelokuva, mut ei niin pelottava. Rupes naurattamaan, kun siinä alkuvaiheessa ei tapahtunut juuri mitään. Siinä alkukohtaista vaan oltiin jossain sairaalassa ja menen koko ajan sairaalassa oltiin ja sitten haastaneet jotain mummoi ja jotain tollaista. Loppukohde oli kyllä jotain brutaali, mutta siinäkin noi elokuva oli vähän pettymys. Se minkä mä katsoin lauantaina, niin se oli vielä parempi elokuva kuin tämä Manaja. En tiennyt, että Manaja kolmonen näin tylsä elokuva. Jos mun pitäisi antaa arvosana, niin 0/5. En katsois uudestaan. Huomattavasti Titanic oli Titanic oli paljon parempi kuin Manaja kolmonen. Et en suosittele katsomaan Manaja. Se on niin surkea elokuva, että ollaan vai. No. Se on enemmänkin toiminta kauhu. Ja maailman suosittelen nuorille tai jotain, kun siinä oli 16 ikäraja. Et joo. Näin on. Ihan tylsä elokuva. Ei kannata katsoa. Koko elokuvalle. Mut joo, no, toivottavasti tänään olis parempi kauhuelokuva kuin eilen. Et joo. Mun mielestä se oli kyllä maailman tylsin elokuva noin Manaja. Aina kolmonen oli tylsin. En tiedä, onks ykkönen mitenkään raju, mutta kolmonen oli aina tylsin. Ja joo. Mut joo, nää videot taitaa olla nyt tässä, se on moro.